Send me pieces up back together now. What's your vision? What's up, Paul? Ja tänään kuulla lisää Layers of Fearia. Ei joo. Viimeksi on Skyette, niin tää oli kyllä tosi tämmönen niinku pelottava peli, mutta ei kumminkaan pelottava, se on niinku jännä. Jos te katsoin ekaan jakson, käy kattomassa, kun se, mä kyllä sanon, että se on pääs kattoo, se on oikeesti oikeesti kyllä pelottava, siinä on paljon pelottavia juttuja, mutta nyt jatketaan. Ja tää hetkeen pelottaminen sieltä Space on, että tää tuoli vaan pysyy tälleen tässä. Ilman mitään syytä. Se on pelottava tuoli. Miksi se on tossa tolleen? Who fucking knows, se vaan on siinä. Mutta joo. Mut joo, mennään vasta tonne noin ja katsotaan kun tää opin. Okei, se on muuttunut taas. Mikäs siinä? Onks täällä mitään? Ei. Tuo näkyy ulos. Oh no. Oh no. Joku itkee, mä en ty... Nyt... Tää ei tuu... Okei, en voi avaa ovea vielä. We are saved. Mielestäni voi mennä sinne itkemään paikkaan. Ei voi mennä minnekään. Tänne on pääs... No, on pakko mennä tänne sitten, kun ei tänne voi mennä minnekään muualle. Okei, mä en pääs tunne enää. Hetkinen, tähtikö tää huono? Hän tää keittiössä taas. Tai mä jossain keittiössä senkin. Ei kun on tää sama keittiö, vissi. On, kyllä tää näyttää samalta. Okei. Tää ei mitään muuttunut. Ei kai, ainakaan ei näitä ole muuttunut mitään ihmeisempää. Okei, tonne voi mennä. Ei täällä pakko oli nyt jotain jossain. Okei. Oh fuck. Oh fuck. Oh. Nyt. Fucking oh god. Hei, onks sulla jotain asiaa? Mitä vittua? Mitä ei? Onks toi? Mitä noi on? Just any canvas. I had to find a knife. Not one of those bread ones. It needed to be a sharp razor. So I used a razor, in fact, and then... Careful with flayed the skin? Onks toi... Malako toi nahkaan vai? Helped keep my hands steady. Meillä on liikasko se omasta nahasta ajoilta? Fucking god. Vittu kun mä en näe taas mitään. Mä teen pois täältä, poin. Ja siellä on taas tää hiton maalaushuone. Siis toi äskeinen mies pysäyttää mun sydämen. Okei. Okay. Nyt sen tuli pöytä. Nyt siinä tuli jotain... En mä tiedä... Flamingoja? Tai jotain tommosia. Shapeless Dreams. Oh fucking god. Mis mä nyt oikein menen sitten? Onko mennä takas? En. No minä mä nyt oikein menen. Mä en pääse kumpaakaan.
Hitto, tää peli on pelottava. Mut on ihan outoa, ku... Vaikka tää ei kristi välttä ois pelottava, mut kun te pääsitte tähän, niinku tälleen, pelottaa yksin, pimeässä huoneessa. Siis tää oikeesti niinku... Suosittelen tätä peliä kyllä nyt kaikille. Safety first. Näin. No. Ei, hetkinen. No niin, lähtihän se menemään. Mä en luulen, että tähän ei lähe. Tähän on kiva hissi. Mut oikeesti, tää mun on aika ikas. Tai mun, mä oon aika ikas tyyppi, kun tää talo on niinku... No. Näin iso. Oh. Onks mä jossain niinku... Onks tää joku niinku, mitä on rakennettu tässä kunnolla? Oh no. Oh god no. Olisiko mä voinut muuten meidän tuolla hissillä ilman, että mä taitan tota kiinni? Että olisiko mä päässyt niin aikaisempiin kerroksiin? En tiedä, kun en kattonut, en tiedä. Se olisi voinut vähän vaikuttaa siltä, että olisi voinut niinku päästä. Mitä mä nyt oikein menen? Huittu, mä taas mä saan häikähetty, oli joku tyyppi, mut se onkin vaan toi hiton taulu. Hito on peot, miks tu, onks tuolla vauvoilla on kaipaa sen poskis? On. Vauvoilla ei pitäisi olla... paeta. Tai jos on, niin on kyllä kaivainen vauva. Oh fucking... Why you do this, mate? Why did you stop? That tune was perfect. Honey, please, just a little longer. At least until I finish painting this one part. Oh, don't make me beg. Okay. Mä en... Oh. Tonne mä pääsin. Ahaa! Okei. Ne maalit vaan valu pois. Miksi tämä tapahtui? Oh. Oh fuck. Onks nää taulut niinku elossa tai jotain? Mitä vi... Onks nää... Okei. No ne koirat kuoli. Ehtikö joku ton ydinpommi? Aattiko Venäjän sodan vihdoin? Ei jotain tommosta kumminkin. En edes vissiin mitään on näissä. Siis nää tahut on niinku jotenki... Nää tahut... Niinku nää tahut on tehty ihmisen iholla, niin ehkä nää on... Tää on... Ehkä nää on tehty koiran iholla. Eikä sen takia se on tommonen. Oh fuck. Oh fucking hell. This ain't good. Siis, mitä vitun LSD mä oon oikein vetänyt? Tää tyyppi vetänyt ottaa LSD. Yes, speak. What? What fire? Oh god. Is she... Which hospital? I'm on my way. Onks se nainen... Onks se nainen kautta mun vaimo kautta tän päähenkilön vaimon? Onks se niinku... Hetkonen. Oliks tän vaimo siellä tulipalossa, mikä tää ottoi siellä tavaratalossa? Me luettiin siinä viime jaksossa vissiin kai oli, että siellä tavaratalossa oli joku tulipalo. Siellä oli kuollut ihmisiä loukkaantunut. Olisiko se vaimo kuollut siellä kautta loukkaantunut siellä? Hetkonen, miksi mua ei näyttä? Luulen, että tää on huone, mutta tää on vissiin peili. Ja jos tää on peili, niin miksi mua ei näyttäis peilissä? Onks mä niinku jotenkin kuollut tai onks mä kuollut myös siinä tulipalossa? Mä en vaan hyväksy, että mä oon kuollut ja että mä niinku kävelen täällä.
Oh god. Vastoin minä otin toi otti. Ei oo kyllä hyvin hyvin puistettu tätä paikkaa, jos tää menee ötti joka puolella. Ah, jotain toi tota loukkukin on tossa noin. Hötto vaan meni se ohi. Koska miksei. Onko tossa ollut hissikuilu joskus? Se on vaan niinku muettu pois. Make up your mind. Okei. Okay. Okei, okay, tuolla ei oo mitään. Mä taas tämmöses, mä taas... Eiks mä ollut tää lyhenkeä? Onks se jossain toisessa päivässä, kun mä näin ton... Toi oli... Ainakin oikein jossain, mut... Eikä sitten taas vaan monta tommosta... päätä. Miks viinapullo on tuolla? Eiku... Ei mitään muuta takaa. Mä kannattais ois ollut tuonne viinapullo tosta tulessa, mut ei se ollukkaan. Ei se ollukkaan! Tipuin ma... Mitä oikein tapahtui äsken? Ou! Kaikki meni paskaksi näköjään. Okei. Okay. Selvä. Entäs täällä? Okei. Huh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 u
Oh my god. Mä taas aivasin tuota mun takana. Oh god. No ovi kiinni hitto. Kukaan ei tykkää tommosesta. Okei. No tonne ei kyllä ainakaan mennä. Tai no. Joo, ei sinne pääsekään muutenkaan. Tää on niin huono. Vittu. Tää on niin huono idea, mutta mennään silti valteis päälle. Niin me nähdään jotain. Niinku sänky. Tässä niinku tää sänkysimulaattori 2015. Eli mä katson tänne laatikkoihin. Okei, okay, no tosiaankaan mitään. Avain. Okei. Okay. Fucking god. Mitä täällä oikein tapahtuu? Okei, tapahtuu. Ei, et saa tulla sisään. Älä tuu sisään, please. Mikä siellä onkaan? Älä tuu sisään. Okei, nyt se meni pois. Mutta ei, se ei tuli tolleen palannu. Niin entä jos mun se palannu vaimo haunttaa mua? Tai no, mikä nyt olikaan. Hetkonen. Se tuli tosta taulusta. Nyt nopea hitto on täältä. Oh god, no. Nopea pois. Ovi kiinni. Okei, jotenkin tuntuu, että täällä käy yhtään pahempaa. First step is the hardest.
prosthetics snatches, okay? In a stable bastard, so why the damn leg can't avoid a new one? Okei. Okay. Se on ollut tonne niinku master-sänky. Ja tuo levy. Soimaa vaan. No, soiko se? Toi vitun ovi sulaa. Siis mä antaan oikeastaan... LSD:tä. Ovi sulaa. Sänky sulaa. Siis se sulaa. Holy shit. I knew how it was done. I stuck the tube in a vein and sucked on it until blood filled my mouth. Then put the tube in the jar and it just kept coming. The taste of copper haunted me the entire night. Why didn't I think of a syringe? Onks mä niinku maalannu mun omalla B-llä ja... holy fuck. Oh shit. Oh, missä kaikki on sulanu? Mä tää takas toi biisoimaa. Se vaan loppu. Voinko mä heitä pois täältä? Please. Hetkone. Are you out of your goddamn mind? What did the doctor just say about straining yourself? You can barely hold a comb. Leave that damn thing alone. Aika ilkeä mä oon mun vaimolle, jos, koska niinku se just selvinnyt tulipalosta, että mä oon silleen, että no nyt et saa soittaa tai tehdä yhtään mitä sä haluut. Mitä maata. Mä ymmärrän kyllä, että sen niinku ei pitäisi tehdä tommosia juttuja, jos se on niinku pahasti loukkaantunut, mutta siis voi ei ole niin ilkeä. Mut vaikka semmosia kohtia, että niinku yritetään tehdä. Mä oon koko ajan niinku niin jännittynyt. Tuntuu näyttää, kun se olisi joku tyyppi makaamassa sängyn välissä. Suonut tolleen vähän niinku sen ympäriltä. Siinä on kato kaksi eri tota musiikkia. Hei! Nyt mä tein ton kaikki edes kun paikolle. Okei, hyvä, no niin mä keksin sen. Mä en ookaan niin tyhmä kuin te luulette. Mä kyllä vaan mä oikeesti oon niin tyhmä kuin te luulette, mut... No niin, no. Let's mennä. Tos mä oon täällä. Onko tää niinku, että mä niinku checkpointti, tiiäks sä, et mitä niinku on... Onko tuntuu tänne niinku nää huoneet niinku aina vaihtuu ja silleen. Mikä on yks näistä avannu? First look is for cameras. Tää on tää iohomma. Mitä kun mun niinku saa noin kaikki aatuma joku homma? Oho. Foem emökes. Okei, no... Jos nyt tehdään silleen... Mä en nyt tiedä, mitä olette mieltä tästä sarjasta. Mut mä ainakin jakastan tätä tähän asti. Joten tota... Jos nyt tehdään tästä tähän kunnon läpipeluun... Yritetään saada kaikki noin hommat auki. Yritetään. Ja tota... Katsotaan nyt, mitä te tykkäätte. Mä kuosin nää kaksi aikaisempaa jaksoa, tai nää kaksi jaksoa, mitä mä oon kuonut tässä näin. Niin yhteen putkeen. Joten mä en ihan vaan, oletteko tykännyt tässä vai ette, mutta mä kyllä tosi vaan tykkään tästä, mä ajattelin, että kyllä tykkään tästä.
Joten jos nyt tehdään silleen, että mitä saattaa nyt olkemaan kaikki nuo hommat ja ensi jaksossa mennään tonne ovelle. Mut joo, mä oon Tapol. Mä pätän nyt. Hei.